Taas niin. Seppo. Mitä helvetti? Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta lähtijältä. Mä oon itse tän sotkuni järjestänyt ja itse mä sen... Saakeli! Perhana! Sitä samaa. Homo. Saanko huomaa tätä? Homo. Nyt hiljaa. Hyvä! Rähmäkäpälä. Ismo, lopeta! No en! Onpa mukava olla taas kunnon löydössä. Ja vanhan kunnon saunasepon kanssa. Koita nyt rauhoittua! Ups. Kato nyt! Homoja! Lopeta! Terve. Sun on paras pitää suus kiinni tästä jutusta. Tyttö, nyt hiljaa. Helvetti. Kui saakeli tätä elämää. Raittas. Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti tän ja... Mitäs toi tarkoitti? Johtiks teidän lenkkipolku makuuhuoneeseen vai? Haluut sä... Sillanta alas. Siitä sait. Minä en nuorien likkojen perässä juokse. Tania tulloo minun vaimoksi. Nyt turpo kiinni. Tai tapahtuu hirveitä! Joo, niin varmaa. Aion nimittäin viedä... Seksi, Seppo. Helvettiin yllätysmatkalle. Juhlimaa. Onneksi olkoon.